ja perään vielä toinen Maestron biisi, Trees in Clouds. Kuuntelet Bassoradio 102,4 MHz www.bassoradio.com. Teflon Bullet radio-ohjelma. Minä olen DJRX ja studiossa minun kanssani DJ Sebastian tämän illan. Vielä muutamia biisejä soitan tässä ennen kuin Sebastian aloittelee. Perään vielä hieman lisää suomalaista materiaalia, muun muassa meikäläiseltä yksi ihan tulenuusi raita.